Ei oo sitä kiinni. Mitä on siirtymällä? Pää! Mitä on kotiin? Jäi kiinni. Ei vittu. Viro sun liima ei pitänyt. Eikö sä lähet irti? Vittu mä oon mitä eikö tykkää tästä? Tää on aika seksikäs. Aika poki. Tehdään se sille päähän vittu reuhkan. Vittu se on ruma. Otetaan ruma. Ota niin. Ota sä itsestä. No vittu tyhjennä se niin Maukka vastaa sen koton sitten täältä. En mä saa ota mitenkään. Aki eteellä. En mäkään sitä partiin. Se on vaan koristettu huoneen seinä. Ei se. Ei kun aina se. No viekää nyt vittuun se. Se reikä. Kansa nyt voit meitä sen verran. Kuitenkin kuitenkin. Nyt tästä vähän aikaa kun mä lähden kuvaa. Niin, vähän aikaa. Pidät sitä sille vieressä. Sadas kuvaa. Ai miten? Pidät sitä vaan kaksi vieressä näin. I2. No et vähän. Näin.